todellakin me ollaan ensimmäistä kertaa Weberillä messuosastolla ylipäätänsä Suomessa. Ja tämä messu on ollut meille äärettömän antoisa ja on erittäin paljon kuluttajat, jotka on tullut käymään osastolla, ja tämä on ollut meille erittäin hyvä paikka. Täällä on käynyt paljon vapaa-ajasunnoista kiinnostunutta väkeä ja meidän mallit on kyllä herättäneet huomiota. Meidän yritykselle messut on erittäin tärkeä kohtaamispaikka asiakkaille. Eli täällä me päästään suoraan siihen kuluttajarajapintaan kiinni ja tiedetään, mitä ihmiset milloinkin haluavat ja mihin alaa ylipäätään menossa. Me ollaan oikeastaan hyvin harvoilla messuilla omalla yrityksellä. Jälleenmyyjät yleensä on meidän tukemana paikallismessulla maakunnissa, mutta tämä on ollut meille tärkeä tapahtuma, koska täällä on aika paljon kävijöitä. Panostuksemme messuihin on aina suuri ja se tuo kyllä meille asiakkaita ja osoittaa asiakkaille, että olemme niin kuin vakavasti mukana ja toimimme parhaamme mukaan, että asiakas on tyytyväinen.